Saku. 4 Feli Kastekeen Superpar. 5 Jair. 8 Iiro Järvinen. 10 Lauri Alamyllymäki Vanala. 13 Vaava Mensa. 16 Tatu Miettunen, Pirkan opiskelija asunnon. 20 Eero Tamminen. 25 Emile Paul Tendeng. 30 Jussi Pausta. 60 David Ali. Elokuomaria tänään Ville Nevalainen ja aluttavina elokuomareina Jukka Honkanen sekä Mika Lauri. Ja pelaajärjestelyn tarjosi Jotta Ykkösen. HJK:n vaihdossa tänään 1 Markku Kuntitalo, 7 Eetu Virtainen, 18 Roni Peiponen, 20 Ivan Tarasov.